Meidän opettajien mielestä koulutodistus on hyvä paperi siinä mielessä, että siitä vanhemmat näkevät, kuinka hyvin he ovat onnistuneet tukemaan oman lapsensa oppimista. Kuinka hyvin he ovat pystyneet kannustamaan ja auttamaan omaa lastaan oppimaan koulussa. Joskus todistus voi olla hyvä, joskus huonompi. Jos se on huonompi, niin moni vanhempi tuntee pettymystä ja ehkä kiukkuakin siitä, että he ovat jollain tavalla epäonnistuneet tässä tehtävässään tukea oman lapsen koulunkäyntiä. Mutta pitää muistaa, että loman jälkeen on taas uusi lukuvuosi, uusi lukukausi, ja silloin oman lapsen tukeminen voi onnistua entistä paremmin. Toivekkaana kohti ensi lukukautta.